otsikon perusteella tämän videon nimi on vastauksia. Siis tää on niinku kaikki nämä vastaukset on tuotu Askista, niin tässä on yksi sekakysymys. Tää on nimetön kysymys. Minkä ikäinen oot? Joo, eli siis on 10 vuotta, täytän ensi kuussa 11 ja on 5. Toka on, ja se on myös nimetön kysymys, että kuka on sun lempilaulaja kautta ketkä on sun lempilaulaja? Okei, siis Miley Cyrus on mun lempi... Saurus. Saurus. Se on Saurus, mitä? Siis mun lempilaulajat ovat Miley Cyrus, eli näette tässä, ja Ed Sheeran. Sitten tää viimeinen kysymys on nimetön myös, ja siinä lukee Oreo tai Skittlesit. Ehkä Skittlesit, kato, kun Skittlesit on semmosia kirpeitä ja Oreot on semmosia keksijöitä. Niin Skittlesit on paremmin. Tässä oli nämä kysymykset ja Kato tänne. Sano moi YouTubelle. Sano moi YouTubelle. Näistä tuli. moi kaikille. Tämän otsikon perusteella tämän